younger. How it's done at the moment, developing this great rivalry. What a talent this lad is as well. And good form's going to win this. Oh my! Paikalle. Sebastian Bayerin Euroopan mestaruus on jo varma, mutta hänellä riittää menohaluja vielä kuudennella kierroksella. Saksalaiselta paineet ovat kadonneet. Tulee hirvittävä loikka. Niukimmalla mahdollisella viimeisellä hypyllään otti tuolla Osakassa maailman mestaruuden, mutta tuo juoksu on niin helpon näköistä ja ponnista. Larry Merix y Carl Lewis. Paradójicamente, quien más se ha acercado a esos cuasi eternos 8.90 ha sido un saltador europeo, el soviético Emian, su tocayo Robert Emian, que ha acreditado un mejor salto de 8 metros y 86. Pituudessa Mike Powell, viides hyppykierros. Powell on kakkosena, 8.54. 37 senttiä. Suurta metriä.